Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. We woke up with the terrifying news. Our neighboring country, Russia, has launched a large, massive military intervention invasion in the sovereign state of Ukraine. Tulin töistä suoraan, niin meinasin, että olisi hakenut jonkun kameran, oikein kameran. Ei, tällä kelillä on ihan turha. Vähän huono keli. Tuossa on aika lähellä yksi uistimen tekijä, kävi siitä tekemässä jutun, niin joo. Toi lipputanko, kun se lippu oli tuolla Salossa, niin sehän se varjo peitti se koko pihan siitä. Okei. Okay. Vakaa käsi. Vähän tärkeä. Tänne valuu varmaan noita ukrainalaisiakin jonkun verran. Joo. Äsken oli sen näköistä porukkaa käveli tuossa, että varmasti oli niin. Ja täytyyhän tuolla muuten olla mediaakin paikalla. Oo, siellä varmaan. Tässä on sulle turvallinen, ettei kukaan häiritsee. Se olisi pitänyt Kouvolan Sanomien tehdä iso juttu. Näin. Itse asiassa puhetta oli, että tämä pitäisi huomioida paremmin Kymen Sanomissa. Niin. No ehkä enemmän liittyy. Olihan tästä sellainen pieni juttu, että tällainen tilaisuus on, mutta joo. Kuka lienee tehnyt ton lippu? Se on mielenkiintoinen juttu. Se jonkun verran painaakin tuolla rätti. Joo.
En ole koskaan nähnyt, että tässä olisi lippua salkoon nostettu, mutta aika hitaasti toi varovasti nousee. Joo. Kyllä siinä tollain kuomukärri tarvii olla, että se niinku tollasessa kärrissä se on se. Ihan täyteen menee, kun laittaa yhden lippun. 30 metrin kärri. Joo. Siellä on dronekin leijailee tossa. Kato joo, niinpä onkin. Toivottavasti se on omi. Niin, Ei nyt putoa mitään. mahanaa pommi. Ei nykyään pitää olla varovainen. Vähän huono keli sattuu kyllä tähän. Mutta on se iso. On se jo julmet. Ai. Meni vielä oikein päinkin. Näyttää hienoa. Joo. Voisihan se tietysti vähän paremmin kuuluu toi selostus. Ei siis kuulu mitään. Onhan meillä tästä tonne vähän matkaa. Oohan siinä. Kytät. Kissalan pojat on. Skoude. Mä en näe tot kärkeä. Siinä on niinku valkoinen keppi on viimeisen. Kyllä ylös se nousee. Ei saa selvää. Ei sit näe sitä. Kärkeä se haihtuu siihen jotenkin. Mun mielestä se pitäisi olla niinku joku valokin, että, mutta kun se ei sit valokaan oikein näe. Onkohan se niinku vaan ilta-aikaa. Noillahan on tietty lentoaika noilla droneille, että jos tää kestää noin kauan, niin hän tippuu alas kohta. Aku vaihtoa tuolla. En meinaa sit Pride-lippuukin vetää tonne, mutta se vissiin niinku se hylätti. Kommentti. Onks mitään kommenttia? Näköjään. Ei ehkä mun mielestä kuulu tollaseen hommaan. Onko kangas niin raskas, ettei lähde sillai kunnon liehumaan? Kyllä sen luulisi, että tuolla ylhäällä pirtailee sen verran, että se jaksaisi liehua kunnolla.
Ehkä ei. Ehkä ei sit riittävästi. Siihenkö se nyt jäi? Autokoulu pyörittää samaa reittiä. Meillähän on semmonen rajoite noitten dronejen kanssa, että jos on pakkas, niin ei saa käyttää ollenkaan. Okei. Nythän on vissiin pari astetta lämmin. Joo. Ja nyt se on tossa kohtaa. Koko ajan lähtee, kun se tulee tosta meidän ruutiin. Kirkastuksi. Kyllä mun mielestä mä näen nyt nupin. Näinhän nyt pienellä silmissästä. Se on sellainen tummempi kohta ton valkoisen päässä. Kauan ne liahuttaa sitä. Onko se useamman päivän tuossa? Niin. Vai Mä iltahämärässä luulen, pois? että yksi päivä riittää. Tuossa kentällä on halogeenit silleen kiertää, että siinä kun lippu on, niin se on yötä päivää ja sitten siinä on vaan valot päällä. Niin kun se näkyy. joo, ne valaisee sen sitten. Tai halogeenit, jotkut ledit varmaan nykypäivänä. Far